I myself will carry you to the gates of Valhalla. Moro. Tässä on ollut kaiken näköistä pientä paranpärinää liittyen tähän hallituksen tekemään hyvin maltillisen työmarkkinauudistukseen, jonka myötä sitten henkilöperusteista irtisanomista helpotetaan alle 20 henkilön yrityksissä ja yli 3 kuukautta työttömänä olleiden alle 30-vuotiaiden tai heille voi siis tarjota määräaikaista työsopimusta ilman erillistä perustetta. Ja no, sanotaan, että kritiikki on ollut hyvin kirjavaa ja mielenkiintoista, mutta pohjat vetää aivan ehdottomasti demarit ja pääosissa tässä farssissa on, oliko se eduskuntaryhmän puheenjohtaja Antti Lindman, herra hississä seuraavana heti Antti Rinteen jälkeen. Katsotaanpa, mitä demarit on kyhännyt kasaan. Moikka! Hallitus ilmoitti vähän aikaa sitten, että se räätälöi nuorille omat, muita heikommat työehdot. Mä tapaan kohta Milan, joka on 24-vuotias työntekijä, pelinhoitaja, 2 lapsen äiti, niin kuullaan, mitä hän ja muut nuoret on ajatellut ja ajattelut. Mitä Mila ja muut nuoret? Mitä, oliko se täälläkin? Mitä mieltä, katso videolta, mitä mieltä nuoret asiasta ovat? No nyt ihan suoraan sanottuna kaikki kunnia Milalle, että viitti lähteä tähän projektiin, mutta hänhän ei kyllä edusta kaikkia nuoria. Varmasti moni nuori on samaa mieltä Milan kanssa, mutta mä en usko, että se mielipide on kovinkaan hyvin perusteltu. Ja mulla alkoi tässä saman tien heräilee aika karseet epäilykset, mutta katsotaan. Ajattelet näistä työelämän heikennyksistä. Mitä sä oot mieltä näistä suunnitelmista siitä, että nuorille tehtäisiin omat, muita heikommat työehdot? No epätasa-arvoiselta se kyllä tuntuu ja syrjivältä. Niin, no tämä analyysi on kyllä niinku vähintäänkin heikko. Että nyt on jo päätetty haastattelijan toimesta, että huonommat työehot ja sitten on paalutettu, että tuntuu epäreilulta ja syrjivältä. Mutta miksi? Mihin tämä nyt niinku? No, alako selviä. Otin asiakseni vähän googlailla juttua ja Milahan ei ilmeisesti ole aivan täysin puolueeton tai jäävi tätä asiaa kommentoimaan, vaan Mila on PAMin nuorisovaliokunnan puheenjohtaja, demarinuori ja järjestöaktiivi esimerkiksi PAMin Helsingin kauppatyöntekijät ry:ssä, PAMin nuorisovaliokunnassa, PAMin valtuustossa, PAMin Helsinki-Uusimaa aluenuorissa ja SAK:n Helsinki-Uusimaa toimintaryhmässä sekä AY Raatilainen SAK:ssa. Ja tietenkin hän on ollut myös Vantaalla demareitten kunnallisvaaliehdokas. Joten mä pidän, tämä niin kuin sieppaa aika paljon, että tehdään tämmöisiä, mitä nuoret nyt ajattelee näistä hallituksen uudistuksista. Ja sitten raahataan joku omista järjestöistä joku demarinuori kertomaan, että no tätä mieltähän hän nyt on. Tässä on 2 samanlaista politrukkia istuu vastakkain. Antti Lindman nyt sattuu vaan olemaan siellä herrahississä aika paljon korkeammalla kuin Mila vielä. Mutta en tiedä. Toisaalta jos on samaa mieltä tarpeeksi pitkälle, niin kuka tietää, ei Milan chanssit ammattiliittojyränä varmaankaan tähän niin tyssä. Mutta mun mielestä tämä on niin helvetin moraalitonta. Ihan samalla tavalla kuin tämä yksi AY-aktiivi vietiin Ylelle jonnekin A-studioon tai jonnekin, eikä ilmoitettu, että hän on AY-aktiivi. Ja siinä sain sitten runtata rauhassa hallituksen työmarkkinauudistuksia tai kikyjä tai mihinkään se nyt liittyykään. Ja sitten vasta jälkikäteen kävi ilmi, että hän on itse asiassa AY-aktiivi. On se perkele. No, eikä tässä vielä kaikki. Totta kai tämä teatteri vetää sitten ihan loppuun asti ja Mila esimerkiksi esitellään kouluaan lopettelevana työelämään siirtyvänä nuorena. Ja kuinka sitten kävi? No nyt kun sä oot jutellut tästä esimerkiksi sun työkavereiden kanssa, mutta on sanottu, että tämä on niinku nuorten etu.
hänhän voi olla töissä, en mä sitä tiedä, mutta mä ihmettelen, että miksei sitä tuotu tässä videolla millään tavalla esiin. Niin, mitä oikeasti, mitä sä ajattelet tai mitä sun tuo kaverit on sanonut tästä? Onko niistä... No mitä luulet? Mitä luulet, että SAK, PAM-aktiivi ja demarinuori tästä asiasta sanoo, kun eduskuntaryhmän puheenjohtaja ja puoluehierarkiassa siellä pyramidin huipulla oleva kaveri kysyy? Mikähän voisi olla vastaus? Mitä mieltä tämä nuorten etu? No kyllä yhtään tavannut, joka sanoisi, että olisi niin jotenkin hyvä juttu. Että olisi mielenkiintoista tietää, että mikä siinä on niin hyvä, mitä me siitä hyödytään. No itse asiassa mäkin haluaisin tietää, että miten nuorten työehtojen heikentäminen olisi jotenkin nuorten. Tehänpä niin, että seuraava video, minkä mä teen, niin mä Antti ja Mila, mä kerron teille. Mä kerron tämän tietysti sitten kaikille muillekin, mutta mä kerron teille, miten nuorten työehtojen heikentäminen, eli työmarkkina-aseman parantaminen, toisin sanoen, olisi nuorten etu. Asiasta ei ole mitään epäselvyyttä. Sitä on teille kaikille tolokutettu, niin AY-aktiiville kuin vasemmistopoliitikoillekin. Teillä on sitä yritetty hakata kalloon nyt vuosikymmeniä, mutta kun se ei jostain syystä mene ymmärrykseen. Mä en tiedä, onko, niin kuin, jättääkö se herrahississä muhiminen jotenkin niin kuin liikaa vaikkua korviin vai kuurottaako demariaate jotenkin. Mutta seuraava video, mikä tulee, niin koskee tätä nimenomaista aihetta. Siihen asti. Se on moro. Ja muuten PS vielä, niin eläkäpä menkö, vaikka kuinka houkuttais, niin ainakaan Milan someen mitenkään raivoamaan tai syyttelee. Kyllä vika on joka tapauksessa SDPn puoluetoimistolla ja Antti Lindmanissa, joka raahaa puoluehierarkiassa alempana oleva ihmisen tuonne todistaa jossain näin niin kuin moraalittomassa ja typerässä asiassa. Käykää antaa palautet demareille ja Lindmanille, jos täytyy antaa.